Tullaanko puhasta? Mitä? Tullaanko puhasta? Ai ai ai. Oletko te valmiina uuteen teeriahtipäivään? Mehtomökillä tänään ammuttiin. Kyllä. Se on vaikka mille vitomalle se sattuu. Niin. Joka on vitomainen röömyinen tai. Eipä se haittaa, kohan vain pidä se yrittää. Niin. Ui. Tämä on kyllä harvinaista, että tosissaan tyyni keli täysin. Harussa on ollut kyllä tämmöinen. On tänä syksynä aina. Ja sinällä ei varmasti tuo maasto loppuunsa, se ei rapise, kun ei ole pakkasella kuin se yhden aste. Mm. Niin no yksi aste näyttää golfi pakkasta. Ei paha. Se on taas vuodesta se aika, kun tullaan Viekkiin tänne Lieksään. Vähän ajatuksena mehtäkänä lintuja jahta. Keli on tosi hyvä. Ei tule yhtään, pikkusen satoi illalla lunta. Kun mikä ei sitten pakkasta ole kuin 1,5 astetta, niin ei rapsa tomaakaan hirveemmin. Et tosi niinku otolliset kelit siihen, että latvalintuja voisi olla. Tultiin tämmöiselle isolle aukolle nyt kolmelle ja vähän jakkaannutti eri reunalle, kun tää on niin pirun iso aukko tosissaan. Niin on sitten jokaiselle vähän oma kohta. Katellaan tässä vähän aikoja. Sitten lähtee päiväksi vähän vaeltelemaan noita aukkojen reunoja ja kävelejä. Ehkä suon reunammin myös. Mut joo, aletta oottelemaan ja katsotaan tulisiko sieltä teeri tai jopa mehto. Joo. Ei tälle aukkoon nyt saatu sen kummempaa tilannetta. 6 tai 7 terta tonne toiselle reunalle tuli vain. Yritin tuosta lähes 230 piäsiin. Just oli, että siihen heittäntyisin makkuulle ja ehtisin vähän parempaa linjaa. Ne lähti. Ei oo kyllä muuten näkynyt. Eiköhän se ole aika ruveta liikkumaan ja ehtimään seuraavat aukot. Vähän narskaa tämä lumi jalan alla, niin tuopi pikkusen ääntä. Mutta joo, eteenpäin. Tuosta on kyllä tämmönen kiva polku tuonne ylös. Nyt lähdetään tyypittämään Lieksan metsiä. Mitä on? Eipä se mene kivasti se aukko tuonne. Siellähän se vasta auki. Ei kun tarkkoja laakeja. Mä oon elänyt
kaikkia panoksia. Ei niitä onneksi kuin 4 vain mukana. Tiedät, kun kuulet 4 paukkua, niin minä lähden nuotiolle päin. Akkateeri jäi tuo. Tai itse asiassa oli, kun tulin takaisin tähän samalle aukolle, mistä lähinkin. Olisiko ollut joku 130-140 metriä vai? Taisi mennä pikkusen alta. Jäi miettimään hetkeksi ja kerkesin ladata, vain sitten lähti lentämään. Miepä tuun tästä nyt tuohon alastielle, niin lähettää autolle. Joo, se meni vähän ohi. Olisiko tänne vähän vielä ylemmäs ottaa? Veikkaisin, että pikkusen ylemmäs. On tuonne matka. Joo. Siinäpä se tullaan pimmeen sopivasti kuin tämän lenkkään. Niin tarkko jalaakin. Missäs meillä on metot?
Sit voidaan luulla, että mehto on tiellä. Tuosta nimittäin koppelo hyppäsi äsken maasta. En ihan piässyt haulikolla kokeen. Toivoin, että hän ei olisi ollut isääntä tiellä. Ei näy. Se tippuu. Jes. Mennään katsomaan, löytyykö sieltä lintu puu alta. Olipa muuten erikoinen, kun tuolta tulin, tästä lähdettä kävelin tuonne aukon reunan, kahtelin, niin tuolta mäntyjen sisästä tumma paistoi. Ja katsoin, että mehtohan se siellä.
Mulla on etäisyysmittari kotona, niin kuin kaikki muutkin minun tavarat jäi sinne. Niin... Sitten päin parkista katoin tuon, että aukon reuna loppuu 120 metriä suunnilleen. Sitten, että se muutaman puun siitä takemana, eli 130 metriä. Kaulan tyveli. Onneksi oli just sille minun päin, niin pystyi aika hyvin sitten sihtämään. Aikamoinen pöpeilikkö näyttäisi olevan vielä tuossa välissä, että piässä tuon. Nyt kyllä vähän jännittää taas. Kyllä minä luulen, että haulikkoihin. Pitäisikö ottaa vielä haulikko? Vitsi, jos se on elossa. Niin... Otan kyllä vielä haulikko. En usko, että se tännekään. Ei ole tänne asti. Mitä pahaa san? Tuolta ammuin. Pitäisin kyllä olla tälle akselle. Käännänpä pirruutta muutama metri tuolla. Se on nämä männyt, jos on. Tänne reunalle en usko. Nyt saatte Lassille sijainti, niin pitäis sen avittaa. En kyllä usko, että tästä kautta. En usko, että mitenkään tästä kautta. Voi. Mis? Oh. Vittu siellä ammuten on.
Ai saatana. Kiitän. Vittu, se on kauempana paljon kuin minä luulin. Se huijatus, että tämä maasto noussuu tässä. On paljon pienempi kuin se, minkä ammuin loparikko. Sitten vaan ihan tämä. Yes! Ei mene kuin puoli tuntia, niin on jo niin hämärä, että ei mitään rajaa. Paljon oli kello? Puoli neljä. No on se sitten, kato heti neljän jälkeen on hämärä laite ja puoli viisi pimmi. Nopeasti menen tämä iltapäivä, kun tänne sitten tuli tuo aika. Joo. Se on vittu mennä niin kännykän valolla tulla pois. Niin jäät sen pari metriä ettees ja P-parkista seuraa, että missä sitä mennään. Eiköhän sitä lähetä saunan lämmitykseen. Joo. Isänpäivä sunnuntai. Niin, hyvin nukuita yön jälkeen muutamia tunteja. Sitten kyllä käymme teeriä kahtomassa. Kamerata mulla ei tossa ole päällä, kun vähän virrat vähissä näistä. No, suoreunnan tuu hyvällä ja teertä. Ja Mikko sitten pääsi kiverillä kokeilemaan. Mä alta menin niin osuna ja ne pyörähti lenkiin ja ne tuli kyllä suoraan kopiiksi aivan meidän pään päälle ja siihen Mikko pääsi ihan lyhyeltä matkaa ampumaan kiverillä uudestaan ja tippua käteeri. Mä vielä sohasin siitä haulikolla yhtä perään vai en osun sen ohi, mutta tautille päästiin. Saalistakin tuli. Nyt lähdetään homma kilpi. Makkaran paistaa. Eiköhän se ottais tämän reissu pikkuhiljaa taputeltu. Eilen tosiaan se meton sitten sain sieltä loppujen lopuksi löydettiin. Matka on vähän odotettua pidempi. 27 metriä mitattiin ammuntipaikalta siihen puu alle, mistä löytyi. Ei ollut tuo etäisyysmittari mukana, kun se jäi ilmatsi. Matka on vähän pidempi. Nyt onneksi löydettiin Lassin kanssa siellä. Saatiin talletteen. Mut joo, tämmönen on tällä kertaa tämä reissu. Tavarat nyt pakkaukseen.